Moi. Nyt pelataan Adopt Meitä. Mulla on tosiaan silleen, että mä tarttisin vielä yhden kissan. Sitten mun taas laittaa se full age, tai no niin, täysikäiseksi. En osaa sanoa, alkaa maidatko sitä. On yksi tollanen, 3 tollasta, että mun pitäisi tehdä. Niin ja aina kun mä ostan munan, tai no niin, aina kun mä ostan sellaisen, mistä saa niitä pettejä, sitten tulee aina joku, mitä mä en halua. Ja sit mä yritän tradea niitä niinku muille. Joku taas se. On varmaan, joo. Niin, nyt toikin on. Otetaan toi noin. Otetaan toi noin. Otetaan tää. Noin, nyt laitetaan toi teen ihan sinne loppuun. Ja sit juotetaan sille toi potion. Katsotaan tehtäviä, jos tää antaa mulle. Joo, no niin. Mitä mä sanon? Nyt hotdogkeja, koska mulla niitä täällä on. Mulla on yleensä aika paljon noita turvaa käteen. Mä ostan vaikka kaikista. Ottakaa vaikka 60, niin mä ostaisin oikeesti. Kyllä ehkä vähän myöhässä, mutta ei haittaa. Siis mun ääni jotenkin niin pois tänään. En tiedä miksi. Kuuluu jollain niinku kiimitys. Ainakin tuli mun korviin, en tiedä teiltä. En tiedä kuuluuko edes mun ääni. No, editoidessa sitten huomata, että no mä en kyllä ehkä editoi tätä ikinä, mutta saan nyt nähdä editoida. Jos mä en jaksa. Koska mun tässä editoida puhelin. Vitu paska. Anteeksi. Kato. Oho, hups. Toi oli vahinko. Eikä tuu tehtäviä, mutta en tiedä kuinka pitkä tästä oikein tulee.
Oho. Ups. Väärä nappi. Toi. No. Onko camping? Ei oo. Koska camping tulossa aina ekana. Niin. Mikä tää on? Mä niinku... Tää on ihan kukku tätä. Kato mä teen Twitchissä liveä, niin mä en ikinä pidä sitä... Mitä? Kameraa päällä, koska mä vielä haluan näyttää itse. Ehkä sitten kun olen hyvä tubettaja ja sellainen, missä kaikki seuraavat Twitchissä. En oo muuten vielä mainostanut mun somea, mutta ei niitä tarvitse varmaan. Tai no, jos löytyy TikTokia, niin EMS-uvu. Sitten Twitchissä EMS-Emma. No Snappia, ette vielä tietää, mutta kuitenkin. Snapin te saatte jossain vaiheessa tietää ja vaikka mä kertoisin, mä en välttämättä ette kuitenkaan takas. Eihän toi toisetkaan suosituimmat tubettajat sitäkään tee, että ennekään sitä tee, niin ja ai niin, sitten no täällä YouTubessa sitten tekin EMS-Emma ja joo. Ei kai mulla sit muita ollutkaan jo Instagramiin ei oo, koska mä en saa mun käyttäjä takaisin just näin syystä mä en pysty tehdä käyttäjää. En tiedä miksi. Pitäis tehdä uusi varmaan ihan kokonaan. Mä löydin siis TikTokissa EMS-ufu. Ja jos sä laittaisit sinne EMS-Emma, se tulisi mun vanha käyttäjä, mutta älkää katsoa sitä ainakaan. Joo, venatkaa hetki. Kyllä tosta tulee hiiliä joo. Tää on vähän tällainen pelailu, niin tää on vähän autoiset, paitsi mulla ei se ole tietokonetta vielä. Koska mä en editoin. Tai jos editoin, niin vähän huonosti, mutta joo. Sori siitä, että mä joskus saatan kiroilla. Mut pistä ihmeessä tykkäystä. Sitten
Paina tilausnappia. Ilmoitukset päälle. Tee se. Ja käykää seuraamaan TikTokissa, Ems Uvu, Twitchissä, Emsaka Emma. Ja Robloxissa saa hädätä, mutta en välttämättä hyväksy. Mutta kuitenkin tossa näkyy Emsaka Emma. Voidaanko myös paikassa muuttaa tätä? Aivan. See you next time. Kuitenkin nähdään seuraavassa videossa, mistä ihmiset tykkäävät, jos tykkäävät. Joten moi!